Näin siellä viedään sitten kappaletta. Se on metsäläinen, joka viedään sen sijaan. Se voidaan tuoda Rajalaan tärkeä paikata, niin pyörään sen kanssa. Huppoa sanoo samoin, että tässä paikassa katsospaikka vaihtuu. Isokangas syö kaikki tortit pöytään ja nousee kappuset ja Valtiainen. Seuraa kärppänä kolmospaikalla, näin nelospaikalla on kelloperä. Hieman väliä tulee luuri ja luurin takana puolestaan tuodaan katsunia tai sitten ei. Jonttu kärjen. Rajalan ja ennen kaikkea Rasmus. Kilpailijalle numero 248, mutta varsoinen ja näin numerolla 10, Rajalan välieri. 12 puolestaan ison kankan kaveriksi mukaan. Tomi Kulonen, niin Valkeakosken Pohjalan ja TK-reitin koodillaan.